täällä pellossa Janin grillillä. Ja koska te olette perustanut tämän yritystoiminnan? Olen perustanut vuonna 2005. Ja teillähän on tuo toinenkin grilli tuolla Korpikoskella. Kyllä, se on tuossa 8 kilometriä tonne Ylitornille käsin, ei Kasitien vieressä. Se on niin levikkialue ja käytännössä näköalapaikka. Mitä tuotteita teillä on saatavilla? Meillä on, jos ajatellaan 2 grillikioskia, niin meillä löytyy ne perustuotteet, mitä on monessa muussakin paikkaa luonnollisesti. Mutta myös ollaan ajateltu, että kehitetään vähän erikoisempiakin ajatuksia. Eli se käsittää porohampurilainen, savuporohampurilainen, hirvihampurilainen, jotka ovat 100% luonnontuotteita. Muikku on ainoastaan pelkästään Korpikosken grilleillä. Ja sitä saa muikku rove eli rasia, muikut muusilla, muikut ranskalaisilla ja sitten myös muikkuhampuri. Mitä minä olen käsittänyt, poro- ja muikkutuotteet on ne kaikista suosituimmat, mitä teillä on? No käytännössä se on näin omalla tapaa ihan oikein.